No niin, se on Vegetsu taas päivää. Tätä, tänään kaksi asiaa. Ensimmäisenä asiana julkinen anteeksi pyyntö. Toisena kerro vähän itsestäni. Ja ensimmäisenä se julkinen anteeksi pyyntö, eli reikäpää Juhle. Pahoillani siitä, että mä aiheutin sen reijä, eli täysvahinko. Se reikä sun päässä oli täysvahinko. No niin, nyt hyvä, nyt ollaan sujut. Ja sitten seuraavaan, eli siihen tärkeämpään aiheeseen, eli kuka minä olen. Kuka on Vegetsu? Vegetsu, eli minä, eli Vegetsu, on 97 syntynyt oululainen jantteri. Mä opiskelen lähihoitajaksi ja ensimmäistä vuotta opiskelen ja nyt tällä hetkellä suoritan pääväkotijakson ammattiosaamisen näyttö aivan perseestä. Ja sitten harrastan säpää, lätkää, futis ja 3 vuotta harrastin taekwondoa, mutta se loppui, kun lähdin opiskelemaan tuonne Oulaisiin. Viikot on siellä ja mä viikonloppuisin niin Oulussa on Ja semmosia hyviä asioita minusta, niin huumorintajuinen, mä en tiedä onko se hyvä vai huono asia, kun monesti otan liian läpäällä. Tai siis väärät asiat tai väärässä tilanteessa mä otan läpäällä ja mä kyllä toimin melkein kaikkien, no me sanon, että melkein kaikkien kanssa. Ja mä en kyllä kestä sen, jos mulle läpäällä heittää jotain, niin mä kyllä osaan ottaa sen läpäällä, että sen kanssa ei tuu mitään ongelmaa yleensä minun kanssa. Ja semmosia huonoja puolia minusta, niin monesti tai yleensäkin melkein aina, niin mä sanon sen, mitä mä ajattelen. Ja vaikka en sen kanssa ole kyllä kovin monesti hirviä vaikeaan tilanteeseen joutunut, mutta kuiten niin. Ja no, ei sitä sen enempää. Jos tykkäsit, niin ja jos et tykännyt, niin ja mä linkkaan mun Facebookin tuohon Vegetsu. Linkkasin tuohon alas. Sitten Tilla-kanava, niin saat ensimmäisenä kaiken tämän hauskuuden, mitä minun kanavaltani tulee. Ja sitten kommentoi, mitä mieltä olit. Ja ottaa aiheita, mistä meidän mielipiteitä antaa. Joten katsotaan seuraavassa.